Jes, yksi nainen siellä. Joo, Tiia. Jes, kirkkaus on sun yllä. Ota vaan vastaan. Aino, voitko siunata siinä vielä? Siunaatko? Saatko sua siunata? Jes, hei Maksi, siunataan mekin tonne. Kato, siunataan tätä tätiä tuolla. Hei, kato. Näetkö sä? Tuo. Joo. Saattaa tulla iloöljyykin, hei. Saattaa tulla. Ettei vaan. Ettei vaan alkaisi kuplimaan, kuule. Kesken mun saarna joku alkaa nauramaan. Eihän se niinku sovi ollenkaan tähän. Joo. Even more. Joo, syvemmälle vaan sinne, joo. Mikä se oli? Juotto-oja. Tuomarin kirjassa puhutaan tämmöistä juotto-ojasta, kuule. Täällä alkaa semmoset pyhän hengen voimalatauksen ilmentymät, Jumalan voiman ilmeneminen, halleluja, että kerta kaikkiaan se on raamatullista kokea iloa. Meppä Jenni koskemaan tota sisartani, varo vaan. No nyt jo tarttu. Tää toimii etänäkin, joo. Susanna ja siellä veli sun takana, tulkaa äkkiä tänne. Tulkaa tänne kanssa. Tulkaa sinä sieltä ja sinä kans veli sieltä. Janne, tuu kans tänne, jos sulle sopii. Tiina, voitko tulla tänne kanssa? Ari, tuu tänne kanssa. Ehtiikö iskä tulla vielä tänne kanssa? Joo. Pariskunta, tulkaa tänne näin. Mä en nyt tänään en nyt ehtinyt. Jatketaan tuosta mä ihan tässä kertaa vielä lyhyesti. Eli Jeesus on pelastaja ja parantaja ja vapahtaja, vapauttaja. Ja sitten hän on minä olen Jumala, joka on Immanuel aina meidän kanssamme. Ja siinä on vasta 2 tai 3 nimeä on oikeastaan, koska siinä käytiin Jahve, sitten käytiin Jeshua ja sitten käytiin Immanuel. Niin Raamattu sanoo, että 2 ja 3 todistajan nojalla voi tehdä opin, niin tässä jo tuli 3 semmoista asiaa, että kannattaa seurata Jeesusta. Ja tiedätkö, sitten opetellaan, kun saadaan toi kokoussarja. Joo, täällä saa. Halleluja! Ai ihanaa. Joo, on ihanaa. Mä onnittelen oikein sinua, jos oot oikein semmonen väärällä tavalla uskonnollinen, tai jos oot niinku rautakangen niellyt, niin mä onnittelen sinua, sä oot tullut oikeaan paikkaan. Nimittäin ei tässä vapauden ilmalassa kauan se kanki pysy niinku pystyssä, vaan se katkeaa Jeesuksen nimessä. Tai jos sä haluat pysyä niinku tappiin asti, maailman tappiin asti, vaan jäykkänä, niin lähde juoksemaan nyt. Vielä jos pystyt ja kykenet. Mutta mä suosittelen, uskalla heittäytyä. Kun Jumalan tuli alkuseurakunnan ylle, porukka luuli, että ne on ihan humalassa. Pietari sanoi, että eihän kello on vasta kuin 3, eihän me nyt vielä olla. No niin se sanoi. Sanoi, että ei nää ole humalassa, vaan tuli hengen humaus. Tuli liekkejä ihmisten päälle, eikä ne jäänyt vaan lepattamaan sinne. Vaan ne meni sisälle ja sisältä käsin täytti ja varusti ja vapautti heidät. Halleluja. Heittäytymään ja antautumaan. Yes. Pystyt sä ollut? Ei pysty tulla. Ei pysty. Se ei pääse ylös. Ei pysty. Pääsitkö Mikko ylös? Tuu aina meet tonne taakse. Aina ihmisen taakse. Joo. Voiko joku tulla muu tyynyministeri? Nyt tois.
Joo, se on Joo, sieltä, ota kaikki, joo. Ja nyt hei, jos sä et ole vielä uskossa, joku luuli, että eikö se muistanut? Se luuli, että onko täällä joku, joka haluat sanoa Jeesukselle, Jeesus, tule mun elämäni herraksi. Nosta käsi ylös, jos joku täällä haluaa pelastua. Sä et ole vielä Jeesuksen oma. Nosta käsi ylös. Rohkeasti vaan, onko täällä joku, joka ei ole vielä Jeesuksen oma? Onko joku, joka haluaa pelastua tänään? Ja se on iloinen asia, pelastuminen. Raamattu sanoo, että aina kun ihminen pelastuu, niin taivaassa enkelit iloitsee. Onko täällä joku, joka haluaa pelastua? Onko kaikki jo Jeesuksen omia? Hyvä. Jos siellä netin äärellä vielä joku on, ettei kaikki ole karannut pois. Täällä on omituisten naurajien kerhosta, niin jos haluat pelastua, Jeesus kuoli myös sinun syntiesi tähden. Ja uskomalla se, että hän kuoli myös sun puolesta ja nousi kuolleista, mä voin julistaa sut syyttömäksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Sanot vaan Jeesukselle, Jeesus tulee elämäni herraksi. Ja hän tulee ja hän puhdistaa. Ja saat ihan kaikki sen elämän, saat pelastusvarmuuden ja rauhan Jeesuksen nimessä. Jos tarvitset parantumista, parane. Jos ja kun tarvitset hengenvoimaa, täytyy hengenvoimalla. Jos tarvitset vapautumista, vapautan sinut Jeesuksen nimessä. Pysy siis lujana, alkaa sortaa itsesi uudestaan orjuuden ikeeseen. Nimittäin kenet Jeesus Kristus, Jeshua, pelastaja, parantaja, vapahtaja, vapauttaja, vapauttaa. Hän on todella vapaa. Pohjalainen sanoi, että todella vapaa. Halleluja. Justihin näin. Ja nyt kaikki, ketkä olette uskossa Jeesukseen, niin samalla mä näen, jos joku ei ole. Sitten laittakaa nuo ovet lukkoon. Ja isoin mies sinne ovelle. Jos sä oot uskossa Jeesukseen, niin ojenna kätesi tällä tavalla. Näin. Ja nyt me siunataan. Mikko, meessä Susanan yllä on Jumalan kirkko. Tulkaa vähän tänne eteenpäin, niin ei kolise pahasti tonne, ettei tuu kuhmuja tuohon alttarille tai tonne. Joo. Yes. Eli aina nyt siunataan sisarta tässä eka. Ja nyt Pyhä Henki jakaa, mitä hän hyväksi näkee. Me vaan siunataan ja Pyhä Henki tekee päätökset. Näin se homma menee. Henki jakaa niin kuin hän tahtoo ja haluaa. Ja mä luulen, että hengellä on paljon parempi tahto kuin kellään täällä. Tiedätkö sä? Sun yllä on kans hei kirkkaus. Sinä mene äkkiä tonne jo. Yes. Joo, sinne meni jo. Eihän sillä ollut mitään. Ai niin kuin te jo sieltä siunasitte, niin. Nyt te näette, että mä oon ihan syyttömiä tähän, että jos joku puhuu. Te olette kaiken kansan villitsijöitä. Halleluja. No niin, tulkaa tänne, tulkaa vaikka pari miestä aina. Nyt tätä siunataan tässä, tätä kaveria nyt. Ottakaa, koskekaa sitä, että teetä. Eihän se, ei kukaan ehtinyt koskettaa muuta kuin nämä koppimiehet. Kun ei ole kysymys siitä, että kuka koskee. Tai oikeastaan se on, että Jeesus koskettaa. Hän käyttää meitä ihan tavallisia naurajia. Hei, menkää tuon Arinyllä on nyt ihan eri. Menkää äkkiä Arin luo, menkää äkkiä, sori. Mä en halua olla äkäinen, mutta kun se kohta menee nurin. Nyt siellä nettipäätteen äärellä, sä ajattelet, että mitä täällä oikein tapahtuu. Sä vahingossa nostit kättä siellä. Tiinan yllä on kirkkauden. Oi, että tuli tänne. Ei, tossa, se on tuolla. Se on tuolla. Minni, vaan menkää äkkiä, Minni, taks, menkää äkkiä! Menittekö te sinne? Eihän sattunut. Sattuko yhtään? Hei, nyt ollaan hereillä, joo. Ei sattunut varmasti. Ei, meni vaan miehen kengän päälle, hyvä. Se oli sun oma mies. Joo, hei, tuu Pete tänne näin. Mene siihen väliin, sinne niin, pääset vaimosi vierään. Ja tää ei ole mikään hautajaiset, vaan tää on niinku uusi elämä alkaa. Se on siinä, kato. Noniin, joo. Laita sinne vaan kuule samaan tyynyyn. Säästetään tyynyjä nyt. Joo, ne on pariskunta.
Siellä sisaren yllä siellä. Se on siellä, ottakaa kiinni, jos mennään jalat alta. Ottakaa kiinni! Joo, me jätetään sinne special. Janne, tuu ihan vähän tänne päin. Tulkaa joku, jos mennään jalat alta, ei se ole kysymys siitä. Vielä siihen, joo. Tuu vähän vielä tänne. Siinä. Okei, nyt siunataan kaikki Jannea. Ja Pyhä Henki jakaa tässä, mitä hän hyväksi näkee. Hei, kaikki siunataan nyt Jannea. Keskitytään nyt siunaamaan Jannea. Herra, me kiitetään Jannesta, me rakastetaan Jannea. Me rakastetaan Janne sua. Sä oot meille rakas. Kiitos Pyhä Henki, mitä sä teet nyt. Nyt me tehdään sillä tavalla, että te siunaatte myös mua, että nyt kun mä halaan Jannea, niin olkoon se ihan niin kuin taivaan isä halais poikaansa. Että Janne saa oikein kuulla, miten isä, että tavallaan se joutuu ohittamaan mut kokonaan, vaan että hän voi tuntea, että taivaan isän sydän sykkii Jannen puolesta. Jumala on hänen puolella, ei vastaa. Ja jotakin tapahtuu täällä niin kuin syvällä sydämessä. Niin että sieltä lähtee viimeisetkin semmoiset orpouden hengen rippeet lähtee pois Jeesuksen nimessä. Vapautetaan oikein veljemme Jumalan lapsen vapauteen. Ja se, että sä oot ollut syvissä vesissä, niin me ei edes tiedetä, miten syvissä vesissä hän on ollut viime aikoina. Ja mä kiitän, mitä tässä nyt tapahtuu. Huomaatteko, miten Pyhä Henki voi jakaa eri tavalla? Jotkut alkaa nauramaan, jotkut menee suloiseen tämmöiseen Jumalan rauhan läsnäoloon. Jeesus sanoi siellä omille opetuslapsille, että minun rauhani minä teille annan. Halleluja, tämä on upea juttu. Kiitos, että Janne saa siellä oikein olla Jumalan rakkauden ja rauhan läsnäolossa. Sori Vesa kun Esa, että sä oot joutunut niin kauan siellä. Joo. Kiitos Jeesus. Nyt kaikki, ketkä olitte täällä esillä rukoiltavana, niin mä pyydän teitä nousemaan ylös. Ja nyt te kaikki siunaatte, kun Raamattuhan sanoi, että siunatkaa, että siunauksen perisitte. Niin te kaikki siunaatte nyt Esa-veljää tässä näin. Ja siunataan nopeasti, että mies pääsee syömään. Sillä on kauhea nälkä. Joo. Koske sitä varmuuden vuoksi. Koske, jos menee jalat alta. Joo. Joo.
Isä, tuu vielä mun kanssa tässä, niin laitetaan, mä näin molempien kädet näin sen otalla. Joo, mennään, laitetaan kädet sinne otalle. Ota kunnolla kissit.